Oomi Aurinko tarjoaa asiakkaille paikallisesti ja luotettavasti aurinkopaneelijärjestelmiä avaimet käteen toimituksena. Me laitettiin aurinkopaneelit tähän ihan mielenkiinnosta uuden talon yhteydessä. Meillä on maalämpö tässä ja haluttiin katsoa niiden yhteensopivuus, kuinka se tulee toimimaan. Ja sitten jätettiin siihen mahdollisuus laajentaa, mikäli todetaan, että tämä on järkevä ratkaisu. Sitä kautta uskotaan, että meidän talo on ekologisempi ja taloudellisempi tulevaisuudessa. Täällä kävi niin asiantuntevat asentajat, että päivän aikana kaikki saatiin valmiiksi käyttöönottoa vaille. Ja elementit on hyvin laadukkaita, että se me vertailtiin hyvin tarkkaan ennen kuin lähdettiin tekemään hankintaa. Että se takuu on oikeasti sen 30 vuotta. Sähkön hinnalla ei sinänsä ole vaikutusta, koska me käytetään pörssisähköä ja tällä hetkellä se on halpaa, mutta kun tehdään 30 vuoden investointi, niin todennäköisesti tulee maksamaan itsensä tässä takaisin kuitenkin, vaikka sähkö olisikin halpaa. Rohkeasti varmasti kannattaa kokeilla ja tehdä omat laskelmat asiasta. Et näiden kaikkien uusien energioiden yhdistelmä on varmasti järkevin. Toimii maalämmön ja ilmalämpöpumppujen kanssa hyvin. Kyllä sama myyjä on varmasti käynyt naapureilla, että kyllä täällä paneeleita tulee katolle. Ja tässä kohti saadaan niin kuin tänne länsipuolelle tämä paneeli, jolloin me saadaan silloin, kun perhe palaa töistä ja koulusta, niin saadaan se maksimituotto, jolloin sähköä talossa eniten tarvitaan.